Are you angry? Do you hate me? Then take that rage and direct it at the heartless. Lakatkaa metelemästä ja puhukaa kuin herrasmies. Ettekö te pidä minua herrasmiehenä? Yeah, more than anything. Just se vasta on merten kauhu. Vedessä se on pahin painajainen ikinä. Jos ei lasketa roosataitiani uimapuvussa. Mukava nainen, mutta isoluinen. Ja nyt kun on viikon verran mietitty, niin minä kysyn taas, missä olitte syyskuun... Anteeksi, mä keskityn. Kuulkaa, nyt mä tiedän keinon, millä mä muistan, että mä muistan. No miten? No, otatte vaan pampun ja lyötte sillä pari kertaa keskelle jakausta. Kattokaa, on meikälle sen verran leveä jakaus, että osuu varmasti keskelle. Kuulkaa, täällä ei käytetä väkivaltaa. Kuulkaa, ei se olekaan mitään väkivaltaa, jos yritetään itse pyytää. No pyytää tai ei, niin ei käy. Joo, nyt on hemmetti tekää. No kun ei käy, niin ei käy. Jos me pamputamme teitä, niin me olemme molemmat sellissä. Oi, tervetuloa vaan. Kyllä se sopii, kun vaan neulota pikkusen tiivistettää. Ja sitä paitsi, kyllähän sopuli siellä antaa, niin kuin sattuvasti sanotaan. Me kun ei haluta selliä. Ette vaan, kuulkaa, oikein viihtyisä. Esimerkiksi kotona mä pelkään joka yön rosmuja, mutta täällä en pelkää yhtään, kun on ikkunassa kalterit ja kauhean peltiovi ja vartijat ulkopuolella. Mä en pelkää yhtään mitään, mä oon niin rauhallinen olossa. Uskokaa nyt, että me emme lyö teitä pampulla. Sitten mä en muista mitään. No miten se pampulla lyöminen muka muistia parantaa? Se on tottumiskysymys. Kun mä tulen aamuista kotiin, Eukko, missä olit, mä en muista mitään. Sitten Eukko lyö pari kertaa kolmella päähän, niin selkeä on kaikki kirkkana mullista. Mä muistan ihan minuutilleen kaikki. Kuinka te tiedätte varsin hyvin, että me ei voida ryhtyä teitä täällä pamputtamaan. Te vaan kiusaatte meitä. Mä en kiusaa ollenkaan. Antakaa pampu mulle, mä vedän itse. No niin, olkaa hyvä. Missä olitte syyskuun 17. päivä kello 14.30 vuonna 1984? Hetkinen. No niin, nyt on kaikki kirkkana mielessä. Kello 14.30 mä sain syödä kultasepadiikkeen näyteikkunan edessä. Kello 14.31 mä pidin legaalisen näyteikkunan paskaksi. 14.33 mä juoksin pakkoon. No niin kuin näette, niin kaikki muistuu. No joo, nyt on hemmetti. Niin, tää on tottumiskysymys. Nyt kun on pamppu kädessä, yleikö muuta kysyttävää, kaikki muistetaan. Kuule, on se ihan viisas. Hetkinen. Kyllä on. Eiku en. Nuuska poika! Menetimme hyvän miehen. Rauha hänen sielulleen. Soisitko minulle kunnian ja tulisit vaimokseni? Jaa. Vexen? Rauno poika, taidan olla. Sankarjylhän kuusiston. Esplanadin aukealla. Poikain kanssa painilön. Ja Sylvi unholaan jääköön. Olkihattu kaupan Sylvi särki Raunon sydämen. Tässä oppiumisätkä hässä ponu hömpsyden. Ne mielesykään on lääkkeet. Sydämesi kun on nuori. Se ei ehti riutumaan. Elämäni joka päivä aina alkaa uudestaan. Ja olet kauneista suurin. Jännä! Identtiset mutantit aamiaisjugurtissani. Tässä on Fix enkä anna periksi, sen vielä nähdä sä saat. Sinut mä loppujen lopuksi kiinni saan, pistän vankilaan. Odotas vaan kuule Fileas, fuck, vielä sut kiinni saan. Silloin sä leikistä joudut luopumaan.